Joulupukki on kaikille tuttu, mutta ootko sä kuullut nuuttipukista? Nuuttipukki on suomalainen jouluperinne, eräänlainen jouluhirviö, joka vierailee kodeissa nuutin päivänä 13. tammikuuta vieden joulun rippeet pois. Ennen vanhaa nuutin päivänä nuoret miehet pukeutu pelottavaan asuun, turkkiin tai lampaan nahkaan päässään sarvet sekä naamari. Sitten he piti kovaa meteliä ja kierteli kodista toiseen vaatimassa olutta. Myöhemmin nuuttipukista tuli enemmän lasten perinne, lapset kierteli talosta toiseen nuuttipukkeina esiintymässä palkkiota vastaan. Mulle itselle tulee nuuttipukista vähäsen mieleen keskieurooppalaisen jouluperinteen pelottava Krampus, joka syö ilkeät lapset tai vie ne helvetin lieskoihin. Krampuksesta mä tein uuden pitkän videon mun Tube-kanavalle, jos sua kiinnostaa, käy kattoo. Mutta oikein hyvää joulun aikaa teille, rakkaat katsojat!